kello tulee 7. Lähdin tänne Kurjenrahkan kansallispuistoon Laakjärvelle pöllöretkelle. Tää on se sama paikka, missä on ollut vuosi sitten. Ja itse asiassa syksylläkin on ollut. Ja tää on varmaan 5. kerta, kun mä kuvaan täällä. Tää on yksi mun lempipaikoistani. Tässä on tällaista tietynlaista erämaamaista tunnelmaa. Niin, vuosi sitten olin tosiaan, kuulin silloin pöllöjä, mutta silloin kuulosi tosiaan ne sudetkin ulvoivat. Nyt tänä iltana en ehkä toivo, että sudet ulvovat. Mulla on tarkoitus nukkua tuossa ihan taivas alla ilman mitään sen ihmeempää suojaani. Niin on ehkä sitten vähän rauhallisempi mieli, jos ei sudet ulvoisivat ympärillä. Saatan ehkä vaikuttaa vähän oudolta ja ahdistuneelta ja epämääräiseltä, mutta kaikki on ihan tosi hyvin. On tulossa vaan suuria ja jännittäviä asioita elämässä. Niin aina sellaiset isot jutut, niin ne saavat vähän mietteliäksi ja muutenkin nyt kun maailman tilanne on mitä on, niin on sitten vähän semmoinen epävarma tai jännittävä fiilis, että miten kaikki tulee menemään, mutta eiköhän kaikki siis me ihan hyvin. Aina kaikki tuntematon vaan jännittää. Mutta että silloin viimeksi juttelin, että on tosiaan tulossa suuria elämänmuutoksia ja silloin oli ajatuksena muuttaa pohjoiseen nyt keväällä ihan Lappiin. Mutta se sitten tosiaan peruuntui ja nyt vähän ehkä yllättäen vaihtuikin sitten Itä-Suomeen, tarkemmin Pohjois-Savoon. Mikä kyllä on itse asiassa, mä oon jotenkin huomattavasti paremmalla fiiliksellä muuttamassa sinne kuin Lappiin, koska kuitenkin on sen verran kesäihminen myös ja tykkään viljellä kasvimaalla ja tehdä kaikkea tällaisia juttuja, niin sitten Lapissa se aika jäi aina tosi lyhyeksi. Niin sen takia on tosi kiva, että on tommonen vähän niinku puoliväli, ei nyt puoliväli, mutta että kuitenkin on vähän lähemmäs pohjoista, että siellä sit kuitenkin pääsee käymään ja näin aina halutessaan ja helpommin. Mut joo, muutan ensin johonkin tällaiseen pieneen väliaikaisasuntoon. En ole nähnyt sitä, piti vaan joku asunto jostain saada. Ja tosiaan 2 viikon päästä sinne sitten muutan. Ja sitten kesäaikana on tarkoitus lähteä etsimään sitten sellaista unelmien kotia. Mun unelma asuinympäristö on tietysti metsässä. Ja nimenomaan just tällaisen Suolammen rannalla. Mutta katsotaan nyt sitten, minkälainen sieltä sitten löytyy ja koska. Metsämökki kuitenkin jää ainakin toistaiseksi. Siitä en halua luopua ennen kuin on ihan varma, että sinne Itä-Suomeen kotiutuu ja löytää sitten jonkun vastaavan tai paremman tai yhtä kivan paikan. Ja toki tietty täälläkin tullaan paljon käymään, niin on sitten siellä se tukikohta. Mä katsoin vähän sitä mun viime vuoden videoa, niin tosiaan nyt on kevät paljon myöhemmässä. Et silloinhan oli jo
pääasiassa kaikki lumet pois, mutta nyt on tosiaan vielä aika paljon lunta ja jäätä. Onneksi tässä on tosiaan tuommoista sulakohtaakin. Nyt on tarkoitus tosiaan tuohon leiri pistää ja nukkua siinä taivassalla. Ja mä muistan silloin, että kurjet mekastivat tuolla, mutta nyt en ole tänä keväänä vielä kurkia kuullut. Mutta kaikenlaisia muita lintuja on. Ja tässäkin kuuntelin matkalla. Oli tosi mielenkiintoinen sellainen huilumainen linnunlaulu. En tiedä mikä se oikein oli, hirveästi kiinnostaa ja koitan sen selvittää. Mä sitä vähän nauhoitin. Mutta että olisiko se tosi kiva joskus päästä jonkun kokeneen luontoharrastajan ja lintutietäjän matkaan mukaan. Niin oppisi varmaan tosi paljon, koska ne on niin kauhean kiinnostavia. Mutta joo, niistä talven reissuista mä jotenkin uupusin niistä mun pohjoisen reissuista. Tuntui, että sain niin paljon miettiä ja valmistella, mitä kaikkea ottaa mukaan ja näin. Mutta että nyt oli kauhean kiva ja helppo lähteä tänne, kun vaan pakkasin reppuun makupussin ja alustan ja tyynyn. Vähän eväästä, termarin kuumaa vettä. Niin. Kauhean mukava tulla tänne luonnon rauhaan ja hiljaisuuteen. Mut joo, mä voisin nyt vielä vähän mun tosta leiristäni puhua. Alkaa jo taivas tuolla sumertamaan. Ja kohta tulee hämärää ja pimeätä. Niin mä ajattelin, että mä nyt vielä esittelen tämän mun yöpymisvarusteeni. Eli mä tosiaan on saanut varustelekalta tällaisen pivypussin, eli makupussin suojapäällisen. Tää on hirveän simppeli tapa viettää ulkoita. Et sen kun otat vaan makupussin ja alustan mukaan ja sit se on siinä. Sit sä voit nukkua missä vaan. Tää on Gore-Texia, niin tää pitää hyvin vettä ja tuulta. Ja päästää kosteutta, tai on hengittävä. Mulle ei ole ainakaan vielä ollut sellaista ongelmaa, että olisi kertynyt kosteutta. Ja on tosiaan testannut tätä, nukkunut vesisateessa ja lumessa ja kovassa pakkasessa ja tuulen tuiveruksessa. Siinä sen kyllä tunsi ja kuuli, että oli kyllä sen päiväisen hyökytyksen kohteena. Mutta että hirveän simppeli, mukava tapa viettää, jos siis on tällainen vähän niin kuin minä, että ei ole niin nuukaa, että vaikka tuossa maan kamaralla yönsä viettää. Niin. Ja olen myös ajatellut, että on tosi kätevä silloin, kun on tarkoitus vaikka lähteä vaellukselle, että miettii, että viettää yöt laavulla tai tuvissa. Mutta sitten jos kuitenkin aina on hyvä olla mukana joku majoite, niin tämä korvaa siinä tapauksessa ihan hyvin esimerkiksi teltan. Tämä menee tosi pieneen tilaan. Ja tämä on kevyt, kilon verran painaa. Niin. Ihan siis oiva tuote sit siihen. Ja aina kiittää, ajattelin sitten kesän reissuja tämän kanssa tehdä. Mut joo, mä voisin nyt tämän leirini tuohon pistää ennen kuin tulee ihan liian pimeätä.